Polar julkaisi juuri äsken uuden Polar Vantage V3 sykemittarin ja V2 käyttäjien pitkä 3 vuoden odotus on vihdoin viimein päättynyt ja mittari on päivittynyt uuteen versioon. Tämä on tämän mittarin semmoinen nopea ennakkovideo. Katsotaan vähän, että mitkä on tämän mittarin uudet jutut ja sitten varsinainen testivideo tulee sitten myöhemmin. Katsotaan tässä ensimmäisenä tällaista kuvaa, johon on koottu kaikki tämän mittarin ominaisuudet, uudet ominaisuudet, niin tästä nopeasti näkee, että minkälainen mittari sitten saatiin. Jos käydään nämä kohta kohdalta läpi, aloitetaan ihan ensimmäisenä näytöstä, eli Vantage 3 on AMOLED-näyttö. Nyt täytyy vain tottua siihen, että kaikissa näissä mittareissa, mitkä nyt julkaistaan, niin näköjään on AMOLED-näyttö ja näillä mennään. Näytön koko 1,39 tuumaa, tarkkuus 462x462 on isoin Polarin näyttö, mitä löytyy. Kosketusnäyttö Gorilla Glass 3, eli pitäisi kestää vähän iskua. On hieman tuommoinen kaareva, kieltämättä hienon näköinen. Mittarilla on kokoa 47x47x14,5 mm, eli on sama koko luokkaa Crit ja Vantage V2-sarjan kanssa, on hieman korkeampi. Painoa mittarilla on vain 57 grammaa rannekkeen kanssa, 39 grammaa ilman ranneketta, ja ranneketta on sitten saatavilla 2 eri koossa, niin sopii sitten jokaisen ranteeseen. Sitten mennään tähän Polar Elixir-osioon. Eli mittarista löytyy uusi 4. sukupolven optinen rannesykesensori. Sensori on taas kerran päivittynyt ja nyt tämä uusi sensori sitten mittaa ECG ja happisaturaation ranteesta ja myös ortostaattinen testi ilman sykevyötä onnistuu. Aikaisemminhan sun piti kaivaa se sykevyö jostain kaapista, että sä sait tehtyä ton ortostaattisen testin, mutta nyt se onnistuu sitten. Ja mainos lupaa, että sykesensori on 25% tarkempi juoksussa ja pyöräilyssä. Tämä nyt on vähän lajikohtainen juttu, että sitten laista riippuen niin edelleen sitten suositellaan sykevyön käyttöä. Eli vaikka sensori on tarkempi, niin ei silti kokonaan korvaa nyt sitten sykevyötä. Lisäksi sieltä löytyy ihon yön aikainen lämpötilan mittaus, joka myös on löytynyt Ignite 3:sta, lähinnä nyt ehkä naisille kuukautiskiertoon liittyvää juttua. En nyt keksi sille mitään muutakaan käyttöä. Sitten siirrytään tänne ehkä mielenkiintoisimpaan osioon. Aloitetaan sitten tylsistä asioista. Eli mittarissa on uusi prosessori. Tämä pitäisi olla 129% nopeampi kuin vanha V2. Ihan toivottavaakin olisi. Ja lisäksi löytyy 2-taajuus GPS, joka myös toki on löytynyt Ignite 3 ja Pacer-sarjasta. Ja vihdoin viimein Polarin mittarista löytyy myös sitten kartat. Ja nyt on sitten tarjolla navigointia Komootin avustuksella, niin kuin aikaisemminkin. Voit sitten zoomailla sitä karttaa edestakaisin ja vierittää sitä karttaa, niin tämä on kyllä tosi hyvä juttu. Kellosta löytyy valmiina peruskartat, Eurooppa ja Pohjois-Amerikka, siis näissä versioissa, mitkä tulee täällä meillä myyntiin. Ja sitten ehkä pienenä kantona kaskessa on se, että jos haluat tarkemmat kartat, jossa ilmeisesti nyt tarkoitetaan sitten topokarttoja, niin ne täytyy sitten erikseen ladata kelloon. Ja se onnistuu sitten ihan tietokoneen ja USB:n avustuksella. Eli jos olet pelkästään puhelimen varassa, etkä omista kotona tietokonetta, niin sitten äkkiä kaverille latailemaan tarkempia karttoja. Kellosta löytyy parantuneet uintiominaisuudet. Tätä nyt ei ole sen kummemmin avattu, mutta ilmeisesti nyt sitten uintimatkan mittaaminen pitäisi onnistua paremmin. GPS, niin tähän on vähän semmoinen kaksipiippuinen juttu, kun kelloon isketään AMOLED-näyttö, joka kuluttaa kovasti virtaa ja sitten ruvetaan kysellä, että pitäisi saada vielä sama, pitkä toiminta-aika samaan pakettiin, niin sehän on usein aika hankala yhtälö. Vantage 3, niin akku kestää 53 tuntia harjoittelua ja sitten jos puotat pois siitä sen 2-taajuus GPSn ja sitten vähän urheiluprofiilista riippuen, niin saatat päästä sinne 68 tuntiin, kuulemma näin. Kello toimii älykellotilassa 8 vuorokautta ja sitten kun ruvetaan riisumaan ominaisuuksia, niin sitten päästään jopa 140 tuntiin sitten toiminta-ajassa. En tiedä mitä jää jäljelle sitten kellosta siinä vaiheessa, mutta just näin. Ja milloin kello on sitten mahdollista saada? Tilauksia voi jättää heti ja toimitukset alkaa ilmeisesti tuossa kuun lopussa 25.
10. lähtien ja kello on tarjolla 3 eri värissä. Ralli Englannilla Night Black, Sky Blue ja Sunrise Apricot. Että niistä sitten vaan valkkaamaan. Pelkällä kellolla on hintaa 599,90 € ja siihen jos pistetään vielä sitten sykevyö kaupan päälle, niin se on 649,90 €. Että ostohousut jalkaan ja setelinippu takataskuun ja ei muuta kuin kauppaan. Jos nyt sitten rupeaa polttelemaan, että pitäisiköhän tässä alkaa kelloa päivittämään, niin näin nopeasti, niin Vantage 3 tarjoaa sulle AMOLED-näytön, laadukkaampi näyttö ja sitten pikkusen tarkempi sykkeen mittaus ja ehdottomasti kartat polkujuoksupiireissä. Siellä varmasti jo ollaan vetämässä ostohousia jalkaan ja toiminta-aikaakin nyt on ihan riittävästi omasta mielestä. Ainut miinuspuoli on sitten tuo AMOLED-näyttö, jos se ei ole sulle tuttu, niin sehän katkaisee sitten sen pois päältä, että se ei ole samalla tavalla päällä kuin perinteinen näyttö koko ajan, mutta jos se on sulle ihan ok, niin eihän tässä mitään. Ehkä me kaikki vaan pitää opetella elämää sitten sen kanssa. Jes, mutta hyvä paketti. Odotellaan, että saadaan kello kohta puolin testiin ja sitten tehdään syvempiä analyysejä. Ei muuta kuin seuraavaan videoon. Morjes! Okay.